Puhutaan seuraavaksi ilmastoasioista, sillä nyt keskustelua herättävät niin tiedepaneelien mahdollinen yhdistäminen kuin metsien hiilinielut. Meillä on puhelimessa Suomen luonnonsuojeluliiton liittohallituksen puheenjohtaja Hanna Halmeenpää. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Aloitetaan siitä, että Helsingin Sanomien ensimmäisenä kertomien tietojen mukaan hallitus on aikeissa yhdistää 4 ympäristöalan tiedepaneelia yhdeksi isoksi paneeliksi. Näitä tiedepaneeleja ovat siis ilmastopaneeli, luontopaneeli, kestävyyspaneeli sekä metsäbiotalouden tiedepaneeli. Esimerkiksi pääministeri Orpo on sanonut, että mitään päätöksiä asiasta ei ole vielä tehty. Miksi Suomen luonnonsuojeluliitto vastustaa ajatusta paneelien yhdistämisestä? No tietysti on selvää, että kaiken päätöksenteon pohjaksi tarvitaan aina selkeää ja riippumatonta tieteellistä tietoa, ja näistä mainituista paneeleista 2, eli hyvin pitkään vielä tarvittavat ilmasto- ja luontopaneeli ovat myöskin lakisääteisiä ja sitä tarkoitusta varten perustettuja, että tätä tieteellistä tietoa päätöksenteon pohjaksi olisi saatavilla. Ja sillä, että niiden asema on itsenäinen ja riippumaton luonnonsuojelulaissa ja ilmastolaissa säädetyllä tavalla, niin siitä tulee mielestämme pitää kiinni. Myös metsät herättävät nyt keskustelua. Luonnonvarakeskushan julkaisi viime viikolla tilaston, jonka mukaan metsät ovatkin nyt hiilinielun sijasta päästöjen aiheuttajia. Luken mukaan näin on ollut jo vuodesta 2021. Kuinka huolissanne olette tästä tilanteesta? Se, että hiilinielut ovat metsissä romahtaneet, on kyllä erittäin vakava ja myöskin yleisen edun vastainen asia, johon on aivan välttämätöntä puuttua. Eli vaikka siis päästöt Suomessa ovat vähentyneet kaiken aikaa, niin on huomioitava, että Suomen nettopäästöt ovat edelleen 1990-luvun tasolla, ja tämä johtuu nimenomaan hiilinielujen romahtamisesta. Eli hiilineutraaliutta ei voida saavuttaa pelkästään päästöjä vähentämällä, vaan tarvitsemme metsien hiilinieluja muun muassa tasapainottamaan näitä päästöjä. Ja aivan ensimmäiseksi täytyy tietysti pienentää valtion omien metsien hakkuita, mutta kun hakkuiden vähennystarve on yli 2-kertainen verrattuna valtion metsien vuosittaisiin hakkuisiin, niin on aivan selvää, että hakkuita on voitava rajoittaa ja säädellä myös yksityismetsien osalta, aivan kuten muunkin maa- tai vesiomaisuuden tai luonnonvarojen käyttöä säädellään yleisen edun nimissä ja ympäristön suojelemiseksi. Vielä lopuksi, mikä tällä hetkellä on teidän pääviestinne Suomen päättäjille? Mihin nyt erityisesti pitäisi kiinnittää huomiota ilmasto- ja luontoasioissa? No, ottaen huomioon se, että päätöksenteon pohjaksi todella kannattaa luottaa siihen tieteelliseen riippumattomaan tietoon, niin sitten olisi hyvä ja vastuullista tehdä sellaisia poliittisia päätöksiä, jotka noudattavat sitä tieteellistä neuvonantoa. Esimerkiksi juuri luonto- ja ilmastopaneelin suosituksia hakkuiden rajoittamisesta, hiilinielujen turvaamiseksi ja ilmastotavoitteiden saavuttamiseksi. Ja tämä on erittäin vakava asia ja tämä on myös taloudellinen asia, joka koskee kaikkia suomalaisia. Ja tässä toivoisin nyt vastuullista toimintaa päättäjiltä. Päättäjiä on saapunut tänne meidän studioomme, joten kohta kuullaan, mitä he vastaavat tähän. Kiitos haastattelusta puheenjohtaja Hanna Halmeenpää Suomen luonnonsuojeluliitosta. Kiitos. Hyvää huomenta ja tervetuloa Ylen aamuun eduskunnan ympäristövaliokunnan jäsenet, kansanedustajat Krista Mikkonen Vihreistä, huomenta. Sara Seppänen Perussuomalaisista huomenta. Sekä Noora Fagerström kokoomuksesta. Hyvää huomenta. Siinä kuulimme Suomen luonnonsuojeluliiton terveiset päättäjille tuossa puhelun päätteeksi. Miten te vastaatte? Eli mihin erityisesti teidän mielestänne pitää kiinnittää huomiota ilmasto- ja luontoasioissa ja miten vastaatte Suomen luonnonsuojeluliiton tuohon kysymykseen? Aloitetaan hallituspuolueesta. Noora ja Sara. No ensinnäkin Suomessa metsät kasvaa edelleen enemmän kuin mitä niitä hakataan ja voisi sanoa, että me tarvitaan tähän ilmastopolitiikkaan myöskin realismia, että määränsä voi rajoittaa meidän metsäteollisuutta ja esimerkiksi ruoantuotantoa. Nämä laskelmat näiden metsien hiilinielujen osalta vaihtelee hyvin paljon ja niissä on erittäin paljon epävarmuuksia. Ja koska tämä ilmasto on globaali, meille kaikille yhteinen, niin sitä vaikuttavuutta pitäisi saada laajemmin. Eli
Jos ajatellaan, että Euroopassa ylikireillä ilmastotavoitteilla ajetaan pois teollisuutta ja tuotantoa, niin ne päästöt siirtyy sitten muualle. Ja oikeastaan me tehdään lisää ongelmia ja Suomeen ja Eurooppaan lisää työttömyyttä ja sitä kautta kuristetaan vaan tätä tilannetta. Eli kotimaista teollisuutta vahvistamalla, kuten hallitus jo tekeekin erittäin monilla toimilla. Joo, sinänsähän nämä alustavat tutkimustulokset eivät ole yllättäviä ja tiedetään, että toimia tarvitaan lisää, mutta kuten Sarakin tuossa vähän viittasi siihen, niin niiden pitää olla kustannustehokkaita ja hallitus haluaa kuitenkin yksityisten maanomistajien ja metsänomistajien omaisuuden suojasta pitää kiinni, että se on tärkeää muistaa, mutta kyllä hallitus ottaa vakavasti luonnonsuojelun ja ympäristön suojelun ja tehdään toimia ja ollaan tunnistettu jo se, että tarvitaan lisää toimia. Ja nyt keväällä toivottavasti julkaistaan energia- ja ilmastostrategia, niin siinä varmasti sitten saadaan lisää keinoja. Krista Mikkonen, miltä kuulostaa? No kuulostaa kyllä todella huolestuttavalta, jos hallituspuolueiden tilannekuva on tämä, että mitään ei tarvitse tehdä ja kaikki on hyvin. Koska kyllähän me tiedetään, että ilmaston lämpeneminen, luontokato on niitä suurimpia yhteisiä globaalia uhkia toki, mutta meidän kaikkien täytyy huolehtia oma osamme. Ja kyllä nämä uutiset nyt Suomen metsistä on todella huolestuttavia. No niin kuin tässä Noora sanoi, niin ei ollut tietysti yllätys, että se hiilinielu on pienentynyt metsissä ja sen takia niitä toimia tarvitaan kiireesti lisää maankäyttösektorille. Tarvitaan lisätoimia. Niitähän tämä hallitus ei ole tehnyt vielä yhtään. Päinvastoin on peruutellut aiemmin tehdyistä ja päätetyistä toimista. Toisaalta tarvitaan myös päästöjen vähennyksiä. Se on ihan yhtä tärkeää siitä rinnalla ja siinä onneksi EUn päästökauppa on ollut se, joka on ollut toimiva mekanismia meidän energiantuotannossa, teollisuudessa on päästöjä saatu vähennettyä, mutta meidän täytyy tehdä enemmän. Se on ihan itsestään selvä ja toivon todella, että hallitus ymmärtää, miten vakava tämä tilanne on. Noora. Saako heti tarttua tähän, kun Krista sanoit, että jotenkin kuulostaa hurjalta, että jos hallitus ei tee toimia ja katsotaan, että tilanne on hyvä, niin siitähän ei ole kysymys. Että tutkimustulos ei ollut yllättävä ja tiedetään, että toimia tarvitaan lisää. Mutta missä ne on? No, kuten sanoin, niin toivottavasti saadaan nyt keväällä tämä ilmasto- ja energiastrategia, jossa sitten niitä toimia etsitään lisää. 1,5 vuotta on nyt odotettu, että hallitus toisi jotain uusia toimia pöytään. Toistaiseksi hallitus on peruuttanut aiemman hallituksen tekemiä päätöksiä. Esimerkiksi kosteikkoviljely, joka maankäyttösektorilla on merkittävä tärkeä toimi. Se, kun tämä tuli tietoon jo viime kauden lopulla, tämä huoli tästä metsien hiilinieluisten hupenemisesta, silloin tehtiin tämmöinen lisäpaketti ja todettiin, että me ei ehditty siinä hallituskauden lopussa niitä panna toimeen, mutta ne oli valmiina tulevalle hallitukselle hallitusneuvotteluun, mutta valitettavasti siellä punakynä kävi ja näitä uusia toimia ei otettu käyttöön ja nyt on vaan vähennetty aiempia metsien. Joutomaiden metsitystuki on lakkautettu. Tämä kosteikkoviljely, joka oli jo hakupäällä valmistelussa siinä, se ohitettiin. Että kyllä valitettavasti minulla on sellainen fiilis ollut, että tämä hallitus on juhlapuheissa kyllä ymmärtänyt tämän vakavuuden, mutta sitten toimia ei ole. Ja drivea siinä työssä ei ole ollut ollenkaan. Suomen maankäyttösektorin päästöt lasketaan erittäin tarkasti ja luotettavasti. Ja oikeastaan se viesti, mikä pitäisi nyt olla sinne EU-pöytiin ja meidän parlamentaarikoille EU:ssa, että nyt pitää ajaa Suomen etua. Se, että me lähdetään ostamaan päästökauppaoikeuksia esimerkiksi mailta, joissa nämä laskelmat ei ole lähelläkään niin tarkkoja, niin ei kuulosta missään nimessä järkevältä. Suomen pitää panostaa näihin vähäpäästöisiin teknologioihin ja niiden kehitykseen. Ja meillähän on hallitusohjelmassa ja toteutettu erittäin mittavat TKI-panostukset. Ja tämä on se suunta, mihin pitää mennä. Kaikki ollaan samaa mieltä, että tämä pitää ottaa vakavasti ja päästöjä me halutaan vähentää. Mutta se, että lähdetäänkö me vähentämään hakkuita, sitä Suomen talouden perustan kivijalkaa, niin se ei ole järkevää, vaan meidän pitäisi katsoa laajempana kokonaisuutena tätä. Mitä jos lähdettäisiin siitä, että EU:ssa jäsenvaltiot kaikki kasvattaisivat niitä metsäpinta-alojaan omissa jäsenvaltioissaan, että otetaan vaikka se 50% tavoite alkuun, että lähdetään istuttamaan sinnekin niitä puita. EU on tehnyt tällaisia linjauksia ja päätöksiä nimenomaan tätä esimerkiksi metsäpinta-alan kasvattamista, niin siellä on tästä jo sovittu.
Saanko Joo, vielä hyvä. sen verran lisätä tähän näin, että kyllähän jatkuvasti etsitään uusia toimia, ja jos vaikka näistä päästöistä puhutaan, niin kyllähän Suomen energiantuotannossa Kyllä, esimerkiksi päästökaupan ansiosta. Kyllä, EUn päästökaupan ansiosta. kyllä, että siinä ollaan päästy todella paljon eteenpäin, ja nyt esimerkiksi, mikä toivottavasti tulee vielä tämän vuoden aikana markkinoille, niin on tämä luonnonarvomarkkinat, eli vapaaehtoista työtä, johon yritykset voivat osallistua, toimii siis samalla periaatteella kuin vaikka hiilimarkkinat. Niin tällaisia vapaaehtoisuuteen perustuvia toimia me tarvitaan lisää. Tässä on nyt kuitenkin, kun näistä hiilinieluista puhutaan, niin siis tähän, kuten tekin sanoitte, että ei tullut yllätyksenä. Asiantuntijat on varoitellut niiden romahtamisesta jo pitkään, ja jo ilmastolakiinkin on kirjattu vuosia sitten tämä nielujen vahvistaminen. Ja Orpon hallituksen tässä hallitusohjelmassakin todetaan, että Suomi aikoo vaikuttaa ilmastoon muun muassa kasvattamalla hiilinieluja. Miten tässä nyt sitten on päässyt käymään niin, että nämä hiilinielut ovat kääntyneet päästölähteeksi? Ketä tästä voi jos nyt sanotaan, niin syyt. Tässähän on monta syytä. Siis yksi on ihan se, että meidän metsien kasvu on hidastunut ja sitä tietysti tutkijat myös selvittää, että mistä tämä johtuu. Se osittain johtuu ikärakenteessa, mutta se johtuu myös siitä, että ilmaston kuumentaminen ja esimerkiksi nyt nämä Luken uudet selvitykset on, että maaperäpäästöt nimenomaisesti ovat kasvaneet. No sitten hakkuumäärillä hakkuun voimakkuudella on iso merkitys. Ne vuodet, missä hakkuumäärät on ollut kaikkein suurempia, niin niissä nimenomaan nielu on ollut kaikkein pienempiä. Kyllä itse näen, että meidän pitäisi metsänomistajille mahdollistaa myös muita tapoja saada rahaa metsästä kuin ne hakkuutulot. Ja siinä esimerkiksi tämmöinen nielukauppa voisi olla yksi keino. Se olisi syytä olla tietysti varmasti EU-laajuinen, mutta myös se kiertoajan pidentäminen olisi nyt tässä hetkessä kaikkein tärkein, koska juuri nyt ne meidän keinot lisätä sitä hiilinielua on nämä luontaiset hiilinielut. Ne tekniset hiilinielut on tulevaisuuden kysymys, mutta nyt me tarvitaan tätä luontaista ja metsä on siinä niin kuin avainkysymyksessä se, että jos kiertoaikoja pidennettäisiin, niin se on kaikkein nopein ja vaikuttavin keino ja tähän pitäisi metsänomistajille luoda kannusteita. Mistä muuten sitten tämä kotimainen raaka-aine korvataan, jos ei enää kaadeta puita? No kyllähän edelleen puita kaadetaan, vaan kyse on siitä, että mikä se määrä on. Ja nyt tämä iso huoli on se, että meillä menee paljon nyt puuta, sellaista ainespuuta, jota voisi teollisuus hyödyntää polttoon. Ja toisaalta samanaikaisesti semmoinen energiapuu, mitä metsästä voidaan korjata, sitä on korjattukin, mutta se ei liiku niihin kattiloihin. Että kyllä tässä on nyt niin kuin hinnoittelussa jotakin ongelmaa ja ongelmaa on myös siinä, että miten ohjataan sitä ainespuutta teollisuudelle niin, että sitä ei polteta. Uskotteko te hallituksessa, että poliitikot voi tehdä tälle asialle oikeasti jotain, että te pystytte ratkomaan nämä ongelmat? No kyllä totta kai pitää luottaa siihen, että meidän hallitusohjelman toimet myöskin on vaikuttavia ja siellä EU-pöydissä etenkin pitää herätä tähän asiaan. Haluaisin sanoa tuohon vielä edelliseen Kristan puheenvuoroon sen, että näihin laskelmiin liittyy valtavasti epävarmuuksia. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin jo, että tätä pitää katsoa isommassa kuvassa, eli ei pelkästään tuijottaa niitä Suomen päästöjä. Meillä metsät kasvaa edelleen hyvin. 45 miljardia euroa on vuonna 2021 ollut meidän metsäteollisuuden kokonaisuus tälle valtiontaloudelle. Eli se, että mistä se tällaiset summat korvattaisiin, jos niitä hakkuja lähdetään vähentämään. Venäjän puukauppa on pysähtynyt, niin kuin tiedetään, niin vihreilläkin pitäisi olla esittää niitä vaihtoehtoja, että me ollaan 12 miljardin euron valtionvelka ja 9 miljardin säästötavoite tällä hallituksella, niin ei me voida lähteä sahamaan sitä meidän perustavaa laatua olevaa talouden niin sanotusti puujalkaa sieltä. Eihän tässä kukaan ole ajatellut, että se metsäteollisuus Suomesta loppuu. Puuhan on loistava uusiutuva luonnonvara, jota meidän kannattaa hyödyntää tulevaisuudessa. Kyse on siitä, mitä siitä tehdään ja minkä suuruiset on hakkuut. Nyt meidän pitäisi saada siitä samasta puumäärästä parempi tulo. Meidän pitäisi tehdä pitkäaikaisempia tuotteita. Ja valitettavasti meillähän on käynyt niin, että hakkuita on lisätty, mutta hakkuista saatuva tulo, arvonlisä on vaan mennyt alaspäin. Samanaikaisesti niin ilmasto-ongelmat kuin metsäluonnon monimuotoisuus. Mä haluan nyt vaihtaa aihetta ja puhua teidän kanssa tiedosta, mutta lyhyesti. Me tarvitaan lisää ydinvoimaa. Me tarvitaan
tämä energiapaletin laajentamista sinne niin, että sitä puuta yhä vähemmän menee sinne polttoon. Ja olen samaa mieltä siitä, että metsäteollisuudelle näiden tuotteiden arvon nousua tarvitaan, eli sitä, että me jalostetaan sitä yhä enemmän. Noora. Joo, kun kysyit, että voiko päättäjät sitten tähän asiaan vaikuttaa, niin totta kai. Kyllähän me tarvitaan tieteellistä tutkimusta ja tarvitaan suuntaan antavia ehdotuksia ja tarkempaa tietoa ylipäätään. Ja mun mielestä voidaan antaa hyvät raamit sille, mutta kuten aikaisemminkin sanoin, niin tässä taloudellisessa tilanteessa, jossa Suomi on, niin kyllä meidän täytyy löytää kustannustehokkaita ratkaisuja ja vapaaehtoisuuteen. Eli talous edellä mennään kuitenkin tässä hommassa. No sanoisin niin, että sekä että talous täytyy ottaa huomioon, mutta myös luonnon ja ympäristön suojelu, mutta täytyy löytää mahdollisimman vaikuttavia ja kustannustehokkaita. Siirrytään puhumaan tuosta tieteellisestä tiedosta, nimittäin Helsingin Sanomien tiistaina kertomien tietojen mukaan hallitus siis pohtii mahdollisuutta yhdistää nämä ilmasto- ja luontopaneelin, kestävyyspaneeli ja metsäbiotalouden tiedepaneeli. Ja kuten tuossa äskenkin kuultiin tuossa puhelussa, niin nämä suunnitelmat aika lailla herättäneet närää tuolla luonnonsuojelujärjestöissä. Krista Mikkonen, myös sä oot tyrmännyt nämä hallituksen pohdiskelemat suunnitelmat tuoreeltaan. Minkä takia? Joo, kyllähän kun tämä uutinen tuli, niin kuulosti siltä, kun Trump oli juuri Yhdysvaltain presidenttinä aloittanut, että nyt me ollaan todella tällä Trumpin tiellä, jos me ajatellaan, että me unohdetaan tiedepohjainen päätöksenteko. Nämä ilmastopaneeli ja luontopaneeli on todella tärkeitä elimiä auttamaan siinä hallituksen ilmasto- ja luontopolitiikassa riippumattomia tieteellisiä neuvonantajia. Ja niiden olemassaolo ja niiden riippumattomuus täytyy varmistaa myös tulevaisuudessa. Se on sitten poliitikkojen asia, että mitä niistä suosituksista pannaan toimeen ja mitä hyödynnetään, mutta jos ei ole sitä tiedepohjaa, vaan ruvetaan niin kuin itse keksimään erilaisia keinoja, jotka voisi ehkä johonkin auttaa, niin sitten ollaan huonolla tiellä. Ja tämä tiedepaneelien olemassa olevien riippumattomuus on aivan avainkysymys. Ja on hienoa, että pääministerikin tähän asiaan nyt puuttuu. Ja ymmärsin hänen viestinsä niin, että hän haluaa, että varmistetaan sekä ilmasto- että luontopaneelin olemassaolo, niiden riippumattomuus. Ja olisi äärimmäisen tärkeää, että ne säilyy siellä riippumattomina ympäristöministeriön alaisina, koska siellä on myös meidän ilmasto- ja luontopolitiikan koordinaatio. Näistä paneelien yhdistämisestähän ei ole tosiaankaan tehty mitään päätöksiä, kuten muun muassa huomenna ympäristö- ja ilmastoministeriksi siirtyvä Sari Multala on todennut, ja eilen pääministeri Petteri Orpo antoi tämän asian valmistelusta tällaisen uuden ohjeistuksen, jonka mukaan siis, oikein katon tarkemmin, paneelityölle turvataan työrauhaa erillisinä omiin tutkimusalueisiinsa keskittyvinä rakenteina. Mutta minkä takia, hyvät hallituksen kansanedustajat, minkä takia tällaista uudistusta ylipäänsä tarvitaan ja miksi sitä valmistellaan? Siksi, koska me tarvitaan nimenomaan sitä vaikuttavuutta, me tarvitaan näiden paneelien välistä keskustelua enemmän. Ja tämä selvitys, mikä näiden paneelien työstä tehtiin, nimenomaan liittyi siihen, että me tarvitaan poliitikkojen ja sen tieteentekijöiden välistä keskustelua lisää. Ja sen vuoksi on tärkeää, että tämä tuodaan myöskin lähemmäs poliitikkoja. Ja nyt tässä tapauksessa valtioneuvostoa, joka tekee niitä konkreettisia päätöksiä. Me halutaan nimenomaan käyttää sitä tieteellistä tietoa ja uskotaan siihen, että sen perustalle tehtävät päätökset on ne oikeat. Mutta tämä tiedepaneelien yhdistäminen, sehän nimenomaan lisää sen toiminnan vaikuttavuutta ja järkevyyttä, kun siellä tiedemiehet, myöskin tieteilijät ja tiedontuottajat pääsee keskustelemaan kesken. Helsingin Sanomien mukaan tältä uudelta paneelilta halutaan jatkossa vähemmän uuden tiedon tuottamista. Onko tässä nyt jotenkin liikaa tällä hetkellä teillä päättäjillä tietoa käytettävissä? Tässä tarkoitetaan varmasti sitä, että näitä paneeleita on ollut useampi ja tavallaan semmoista myöskin päällekkäistä tietoa on tuotettu eri tiedepaneeleissa, niin halutaan tiivistää sitä ja saada se kompakti, hyvä tieto päättäjille. Noora täällä nyökkäilee. Joo, no kyllä se on juuri näin, että nyt katsotaan, että onko siellä mahdollisesti jotain päällekkäisyyksiä ja voiko niitä sitten jotenkin tavallaan tehokkaammin tehdä ja se, että kuitenkin varmistetaan se riippumattomuus. Mutta kuten tuossa aikaisemmin totesit myös, niin päätöksiä ei ole tehty. Tämä on selvitys, joka on viime keväänä julkaistu ja nyt sitten virkamiesvalmistelussa tehty tämmöinen alustava selvitys ja nythän siihen sitten pureudutaan tarkemmin ja mietitään niitä
mahdollisia loppuratkaisuja, mutta kuten pääministeri Orpokin on sanonut, niin hän toivoo nyt työrauhaa asialle. Nämä paneelit ovat siis riippumattomia tiedepaneeleja. Suunnitelmien mukaan ne siirrettäisiin sinne valtioneuvoston kanslia-alaisuuteen. Millaisia vaikutuksia nyt tällä voi sitten olla asiantuntijoiden riippumattomuudelle? Jos ymmärsin oikein, Krista, niin olit asiasta huolissasi. Kyllähän se on ihan selvää, että se riippumattomuus kärsii siitä. Että nyt kun nämä on ollut, siis ilmastotiedepaneeli on nimenomaan lakisääteisiä paneeleita, niiden riippumattomuus on taattu, niillä on oma resurssi, joka varmistaa se, että he ei ole poliittisen ohjauksen alaisia, vaan he tuottavat sitä tietoa päättäjille ja sitten päättäjät hyödyntävät sitä, jos hyödyntävät. Ja toivoisin kyllä, että tämäkin hallitus enempi sitä hyödyntäisi. Ja kun tässä puhuttiin, että tämä jollakin tehostaisi tätä toimintaa, jos nämä yhdistetään, niin päinvastoin sehän kaventaa sitä toimintaa. Nämä on niin kuin oma joukko tieteilijöitä ollut, jotka valitaan siihen eri aloilta jo. Esimerkiksi ilmastopaneelilla on edustettuna siellä talouden puolen tutkijoita ja niin edelleen, että ne ei ole vaan niin kuin kapeasti katso sitä omaa sektoria, vaan kyllä näihin on koottu asiantuntemusta eri aloilta. Ja tämä on todella tärkeää. Jos miettii nyt luontoa, miettii ilmastoa, niin nehän on valtavan laajoja kokemuksia. Jos nämä supistettaisiin nämä kaikki paneelit yhteen, niin kyllä se tarkoittaisi myös sen ihmisten määrän vähentämistä, ketkä siinä aktiivisesti auttaa hallitusta ja tuottaa sitä tietoa. Ja myös sihteeristö vähenisi merkittävästi, että pidän todella huonona ajatuksia siitä, että näitä yhdistettäisiin. Vuoropuhelua tarvitaan ja sitä itse asiassa aika paljon nämä paneelit tekee keskenään. Onko niiden toiminnassa ollut nyt jotain sellaista ongelmaa, että mikä siinä ei toimi teidän käsityksen mukaan, että ei tule riittävän hyvää tietoa tai oikeaa määrää tai sopivaa? Mikä tässä niin kuin tökkii teidän mielestä? Käsityksen mukaan ei kyse ole siitä, vaan nimenomaan nyt halutaan tarkastella näitä valtion rahoittamia erilaisia toimintoja. Että onko siellä päällekkäisyyksiä, voidaanko niitä jotenkin tehostaa ja saada niistä sitten myös vaikuttavampia. Tähän loppuun vielä yksi kysymys. Palataan siihen hiilinieluihin sen verran, että lakiin on kirjattu, että Suomen on oltava hiilineutraali viimeistään vuonna 2035. Ja sehän edellyttää sitä, että Suomen hiilinielut olisi vähintään samalla tasolla päästöjen kanssa. Ja tässä nimenomaan nämä metsien hiilinielut ovat olleet keskeisessä roolissa. Miltä teidän mielestä nyt näyttää? Tullaanko me mokaamaan tämä tavoite? Nämä on epärealistisia nämä tavoitteet siinä mielessä, että me nähdään nyt pikkuhiljaa koko ajan tämä totuus paljastuu, että näillä ylikireillä tavoitteilla Eurooppa on itse ajanut tätä teollisuutta ja toimintaa pois Euroopasta ja Suomesta. Tämä 35-tavoite on liian kireä. Meidän pitää pyrkiä siihen, mutta realistisempi tavoite olisi siellä vuonna 50. Onko oppositiossa sama käsitys, että tämä homma me mokataan ainakin? Toivottavasti ei mokata. Siis työtä täytyy tehdä valtavasti. Maankäyttösektorin nielua pitää vahvistaa ja päästöjä pitää edelleen vahvasti vähentää. Tässä on niin kuin kaksi puolta ja tämä päästövähennyspuoli on tässä ihan yhtä tärkeä. Ja itse asiassa se tulee nyt vielä tärkeämmäksi, kun me huomataan, että maankäyttösektorilla uhataan karata. Mutta jos me mietitään, että jos me jätetään toimet tekemättä, niin vaikutukset on vielä huonommat. Ja sen takia on ehdottoman tärkeää, että me vahvasti jatketaan ilmastotyötä. Kiitos teille tästä keskustelusta ja tehkää viisaita päätöksiä. Kiitos. Kiitos. Kello on 7:30 ja Greta-Mari toimittaa